Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa kotimainen Antti J. Jokisen ohjaama elokuva Kalevala Kullervon tarina. Elokuvavuosi 2026 on potkaistu nyt sitten kunnolla käyntiin ja ensimmäinen tämän vuoden leffa, minkä näin oli juurikin tämä Kalevala Kullervon tarina, jonka pääsin näkemään lehdistönäytöksessä. Mutta miten yksi kirjallisuuden merkkiteoksista Kalevala, tai yksi sen tarinoista, kääntyy elokuvaksi? Entä miten näyttelijät suoriutuivat rooleistaan? Tai millainen startti tämä oli tälle elokuvavuodelle? Muun muassa näihin haetaan vastauksia arvostelussa. Mutta ennen sitä täytyy tietenkin mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja se totta kai auttaa myös kanavaa. Ja jos haluat lisää auttaa kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä joko euron kuukausihintaan tai 3 euron kuukausihintaan. Kanavan jäsenet näkee videoita ennakkoon ja sen lisäksi saavat nimensä aina videoon johonkin päin tonne tänne tai näin. Ja sillä tavalla voit myös näyttää, että olet kanavan tukija, kanavan jäsen. Kiitos kaikille kanavan jäsenille. Ja jos haluat ostaa kulttileffoja, niin kulttileffakaupasta voi käydä ostamassa itselleen kulttikamaa. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 10% alennusta. Ja sieltä löytyy kaikenlaista legendaarista elokuvaa, josta sitten aina välillä myös jutellaan kanavalla kulttikamaa osiossa. Joten kannattaa käydä vilkuilemassa, mitä kaikkia sieltä löytyy. Mutta nyt arvostelun pariin, eli Kalevala Kullervon tarina. Siis mikä elokuva. Siis todella massiivisen eeppinen tämmöinen kotimainen elokuva, joka siis pohjautuu Kalevalaan, mutta on myös samalla tämmöinen omanlainen tulkinta siitä tai yhdestä sen tarinasta, eli Kullervon tarinasta. Tämä elokuva on kuvattu todella mahtavasti, lavastettu järkyttävän tyylikkäästi, siis ihan jättimäiset lavastukset, mitkä on tehty ihan näyttämään aidosti 1100-luvulta ja käytetty kunnon puutyöntekijöitä, siis timpureita tällaisia sinne rakentamaan niitä ja puvustus on todella mahtavaa, maskeeraus, kaikki ne miakat ja rekvisiitta ja muut todella toimivat. Tämmöinen kunnon eeppinen tämmöinen fantasiatyyli tai tällainen ja toimii todella hienosti. Elokuva on kuvattu siis ihan oikeissa maisemissa ja on kunnolla semmoista asumatonta metsää tuolla jossain päin Itä-Suomea ja näyttää siltä, että olisi kunnon tuolta Karjalan suunnilta, johon tapahtumat sijoittuu. Ja jos leffassa nähdään esimerkiksi susi, niin se ei ole mikään koira tai digiluomus, niin kuin esimerkiksi Hollywood-leffoissa, vaan on hittovia ollut kunnon luontokuvaajat ja on kuvannut ihan oikeaa sutta. Ai että, nautin todella paljon tällaisesta. Elokuvassa nähdään myös eeppisiä miakkailuita. Ne on toteutettu todella hyvin, kunnon stunt-koreografiaa siellä. Musiikit on eeppisen huikeita. Musiikeista vastaa Lauri Porra ja Sinfonia Lahti. Muistuttaa todella paljon Taru Sormusten herrasta elokuvien musiikkeja. Pienellä ripauksella suomalaisuutta. Tämä elokuva muistuttaa muutenkin paljon Taru Sormusten herrasta elokuvia, ja Tolkienhan ihaili Kalevalaa ja otti siitä paljon vaikutteita, kun hän kirjoitti Keskimaa-tarinoita. Leffassa on myös vähän semmoista Vikings-sarjan fiilistä sekä ripaus Game of Thrones-maisuutta. Elokuva muutenkin kuin suomalainen versio Taru Sormusten herrasta, siis semmoinen yhtä eeppinen tarina, maisemat, kuvaus, musiikki, kaikki puvustus, lavastus, jänee. Se on siis yhtä semmoista eeppisellä tasolla, mitä Lord of the Rings-leffoissa. Mutta nyt ei olla Uudessa-Seelannissa, vaan nyt ollaan Koto-Suomessa. Ja hitto vielä, tässä on semmoinen kunnon suomalainen ja suomalaisuuden vientituote maailmalle.
Ja mä niin kuin tykkään ja arvostan sitä todella paljon. Toivottavasti tämä menestyy myös kansainvälisesti. Erona tässä on tietty ehkä se, että tästä on riisuttu kaikki fantasia pois, mitä Kalevalassa on. Eli fantasianälkäisille tämä voi tuottaa pienen pettymyksen, mutta silti mä suosittelen kyllä katsomaan. Ja onneksi Antti J. Jokinen puhui haastattelussa, kun pääsin haastattelemaan häntä. Löytyy myös kanavalta. Kannattaa käydä katsomassa tai sitten kuunnella podcastin puolelta se, sekä kun haastattelin pääosan näyttelijöitä Elias Salosta ja Eero Ahoa. Niin Antti J. Jokinen puhui siitä, että jos tämä menestyy, niin seuraavaksi hän voisi esimerkiksi tehdä elokuvan Sammon tarinasta, ja siinä sitten saattaisi olla mukana vähän enemmän fantasiaakin, niin tämä kuulostaa todella hyvältä, ja tulisi semmoinen niin kuin, no joo, verrataan taas vähän Lord of the Ringsiin, mutta semmoinen niin fantasia-trilogia, jossa sitten taikuus tulee vasta myöhemmin mukaan. Vähän niin kuin Game of Thronesissakin, se fantasian ja sen taikuuden ja tällaisen määrä kasvoi vasta sarjan edetessä. Alussa sitä ei hirveästi ollut. Myös muu äänimaailma, tässä on ihan hiton mahtavaa ja todella kovaa, ja siis juuri niin kuin kuuluu kokea oikein semmoisen niin isossa salissa, jossa kunnon niin kuin äänijärjestelmä. Tässä meinaan äänimaailma rokkaa ihan kypällä. Näyttelijät tekee ihan uskomattomia roolisuorituksia. Etunennässä tietenkin just Elias Salonen ja Eero Aho, jotka loistaa leffan päärooleissa Kullervona ja Untamona. Siis hitto mitä roolisuorituksia ja miten vahvaa tulkintaa. Myös elokuvan muut näyttelijät tekee hyviä roolisuorituksia. Heihin kuuluu muun muassa Ilkka Koivula, joka näyttelee Väinöä, Ronja Orasta, joka näyttelee Ainoa, Olli Rahkonen, joka näyttelee Ilmarista, Krista Kosonen Kerttua, Johannes Holopainen Kalervoa, Jesse Gyllenbögel Samboa, Jaakko Ohtonen Sampsaa ja Oona Airola Marjattaa. Ja siis varsinkin Ilkka Koivula on todella hyvä roolissaan. Olli Rahkosen Seppä Ilmarinen oli mun mielestä todella hyvä hahmo ja hän näyttelee sitä hyvin. Ja tämä Ronja Orastan Aino tuo sitten vähän tuommoista ehkä romantiikkaa, mutta enemmän tämmöistä niin kuin positiivista tähän muuten niin jylhään maailmaan. No puhutaan vähän tarinasta. Leffan tarina siis sijoittuu Karjalaan 1100-luvulla. Kalervon ja Untamon välinen veljesviha johtaa kokonaisen kylän verilöylyn ja ainoa eloon jäänyt on Kalervon poikalapsi Kullervo, jonka Untamo sitten päättää kasvattaa omanaan. Spoiler, spoiler. Tämä leffa on ihan synopsis suoraan. Varttuessaan Kullervon raaka voima ja kapinallinen luonne tekevät hänestä vaarallisen ja kyläläiset haluavat päästä hänestä lopullisesti eroon. Kullervo etsii koko elämänsä olemassaololleen ja taidoilleen tarkoitusta, kun menneisyyden tapahtumat alkavat paljastumaan hänelle ja hänen kohtalonsa selviää. Kostoretkelle on sitten lähdettävä. Elokuvan muutenkin kertomus tämmöistä niin kuin vihasta, koston halusta, samalla kertomus veljeksistä, veljessuhteesta, isä-poikasuhteista, miten vaikeita nämä suhteet voi olla. Elokuvan käsikirjoitus on todella toimiva ja se tarina ja dialogi. Joo, paljon on asioita otettu Kalevalasta ja siellä on sitä kalevalaista runomittaa ja sitä puhetyyliä, mutta kuitenkin pääpaino on selko-suomen kielessä, joten ei tarvitse pelätä, ettei ymmärtäisi. Käsikirjoituksesta vastaa siis ohjaaja Antti J. Jokinen sekä Jorma Tommila. Tietenkin tämän kaiken pohjana löytyy Elias Lönnrotin Kalevala. Elokuvalla on kestoa semmoinen noin 2 tuntia 20 minuuttia, eli melko sopivan mittainen tällaiselle eepokselle tai tällaiselle yhdelle tarinalle siitä. Toki tämä olisi voinut olla myös pidempi, ehkä jonkunlainen ohjaajan versio jossain kohtaa tai jotain, missä sitten vielä lisättyjä materiaalia, en tiedä. Melko toimiva kuitenkin tällaisena oli. Ja siis mun mielestä on todella vahva aloitus niin kuin vuodelle. Siis
tässä tammikuussa ekalla leffa tämän vuoden leffoista, mitä mä näin, ja mä uskon, että tämä tulee olemaan yksi vuoden parhaista leffoista. Siis mä myös uskon, että tulee olemaan tosi vahvalla Jussi Kaalassa esimerkiksi, ja tämä leffa niin kuin pitäisi vaan putsata pöytä niissä kemuissa, siis ihan hitto joka ainoassa kategoriassa, siis tämä oli niin mahtava. Ja jotenkin se semmoinen oma niin kuin fantasia, Lord of the Rings -fanitus ja se kaikki se, niin kuin se Kalevala ja kaikki se ja se suomalaisuus ja se jotenkin iski todella kovaan meikäläiseen. Ja siis kaikki se, niin kuin just se musiikki, se koko äänimaailma, siis todella järeä äänimaailma myös tässä, hienosti kuvattu, ei pahemmin digiefektejä ollut ja niin kuin toimii niin kuin todella hyvin joka osa-alueella. Jotain miinusta. En mä oikeastaan itse asiassa tiedä, olisiko jotain miinusta. Aina se kotimaisten leffojen ongelma, että aina kaikki dialogi ei ole niin selkeää, että saisi kunnolla aina selvää. Eli pikkusen ehkä haluaisin sinne sitä suomitekstitystä myöskin. Mutta ehkä sitten kotona voi katsella, jos ei kunnolla saa selvää kaikesta. Mutta siis arvosana, mun on ihan pakko antaa tää 10/10. Mä siis oikeesti, mun ei niin hiton kova fiilis tästä leffasta. Siis tää on todella mahtava leffa kaikin puolin. Ja tää siis oikeesti pitää nähdä ja kokea isolta kankalta. Ja siis mä suosittelen todellakin, kannattaa mennä katsomaan. Ja siis mun jäi semmonen niinku fiilis heti, että mä haluan kuunnella tän soundtrackia. Ja hitto vielä, kun mä näin lehdistönäytöksestä tän viikkoa ennen ensi-iltaa, niin ei se soundtrack ollut tullut vielä. En voinut kuunnella sitä hittoa vielä. Mun pitää niin pitää tää kunnon Kalevala fiilis vielä viikon verran, että tulee se soundtrack siellä, jotta mä pääsen kuuntelemaan sitä, koska tässä oli todella mahtavaa musiikkia ja kunnon semmoinen fantasiamaailma, semmoinen eepoksellisuus, semmoinen Taru Sormusten herralmaisuus, niin kuin mä sanoin. Tari arvostelu tällä kertaa. Laita kommentteja. Aiotko sä mennä katsomaan tämän leffan? Tai oletko jo nähnyt tän? Mitä mieltä? Mikä on Antti Jokisen paras elokuva sun mielestä? Tai miten mieltä olet hänen muista leffoista? Tai miten tuttu Kalevala on sulle? Oletko sä joskus lukenut sitä? Tai tiedätkö tarinoita sieltä? Tai oletko täysin tiedostamaton koko Kalevalasta ja siihen liittyvistä asioista. Tai jos olet iso niin kuin Sormusten herra-fani esimerkiksi, niin kiinnostaako tämä siltä pohjalta sua? Tolkienhan oli iso Kalevala-fani esimerkiksi. Tai miten elokuvassa nähdään tyylikkäitä miakkoja? Olisiko sellainen asia, että sinä voisit ostaa mielelläsi itsellesi tuollaisen Kalevalan, Kullervon tai Untamon miakan itsellesi. Tästäkin puhuttiin esimerkiksi ohjaaja Antti J. Jokisen kanssa ja mua kovasti kiinnosti, että olisiko se mahdollista ostaa jostain tällaisia tyylikkäitä miakkoja. Laita kommentteja ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa ja hyvää alkanutta elokuvavuotta kaikille.